Puroilla järjestetään alkusyksystä lukuisia kunnostustalkoita, joiden tarkoitus on parantaa taimenen kutumahdollisuuksia. Puroihin rakennetaan soraikkoja, jossa lohikalat voivat kutea. Kerros, minkälaisella paikalla nyt ollaan? Me ollaan Malmilla keskellä Helsinkiä Vantaanjoen ensimmäisellä sivupurolla nimeltä Longinnoja. Tää on ollut meidän kunnostuskohde Skessissä niin vuodesta 2001 alkaen. 14 vuotta ja työ jatkuu edelleen. Ja mikä tämän puron merkitys taimen kannalle sun mielestä on? Tää on yksi Vantaanjoen parhaimpia lisääntymispuroja. Täällä syntyy vuosittain hirveä määrä taimenen poikasia, josta osa jää tähän puroon elämään ja osa lähtee merivaellukselle ja palaa sitten muutaman vuoden päästä takaisin kutemaan synnyinpuroonsa. Ja minkälaista porukkaa sä oot tänne talkoisiin saanut värvettyä? Täällä on kaikkea mahdollista. Löytyy Saväläseuran puheenjohtajaa ja löytyy kalamaraton kavereita ja löytyy täysin tuntemattomia ihmisiä, ketkä on vaan niinku kiinnostunut tästä purosta ja tekee jotain tälle niin kuin lähiluonnolle. Ja mikä sen parempaa punttisalitreeni, kun täällä vähän kantaa soraa ja kiviä puroa taimenten iloksi. Mitä täällä nyt talkoissa tehdään? Me lisätään tänne puron pohjaan tällaista taimenille sopivaa kutusoraa. Eli tuossa kuukauden päästä lokakuun puolen välin jälkeen täällä ne taimenet alkaa kutemaan, niin se naaras möyhii tätä soraikkoa ja laskee mätinsä sinne sisään, minkä sitten koiras hedelmöittää, sen jälkeen se naaras peittää sen. Soraa ei ole ollut täällä silloin 2001, kun aloitettiin nämä kunnostukset, niin oikeastaan yhtään. Ja melkein kaikki, mitä täällä on, niin on meidän tuomaa. Ja me ollaan onnistuttu saamaan se luonnon lisääntyminen ja se oravan pyörä siihen, että emot palaa kudulle, niin toimimaan. Poikasi syntyy huimia määriä ja poikastiheydet on koekalastuksessa ihan käsittämättömiä. No sulla on sitten vahva käsitys tästä koko purosta, että sä tiedät, että mihin kohtaan täällä mitäkin ja minkä kokoista kiveä laitetaan. No 14 vuotta täällä toimineena ja 20 vuotta ympäri Suomea Taimeninstituutin mukana silloin aikoinaan reissanneena, niin kyllä siinä pikkainen kutina on, että minkälaisiin paikkoihin ne kutusoraikot kannattaa tehdä. Että sitä oppii joka syksy, sitä puroa pitää tarkkailla, se elää koko ajan, että ei ne kivet ole välttämättä samoissa kohtiin. Ja tietysti kun virtaa tulee enemmän, niin sora lähtee liikkeelle ja sitä pitää siirtää sitten uudestaan. Ja se on tällaista, vähän niin kuin parisuhteessa. Pitää tuntea se puolisonsa. Kyllä, kyllä. Nämä on tunnetusti semmoiset Salosen hikitalkoot. Pahimmissa talkoissa oli 190 tonnia kiveä. Okay. Tosin siinä kaupunki oli kipannut silleen, että ne oli ihan niinku... Joo. Tähän tulee soraikko, tässä on kauhallinen soraa, lapioikaa. Että kaupunkihan kustantaa kaikki näihin purotalkoisiin, mitä Helsingissä pidetään, niin sorat ja kivet. Että eihän tää olisi niinku näin massiivisesti niinku mahdollista. Niin. Jolle olisi tietysti hyvää tukiaa, mikä niinku antaisi sitä rahaa, että se olisi hyvä. Tietysti itse asiassa Lohja Ruudussa on nyt mun mielestä kanssa tukenut toimintaa, että ne lahjoittaa kiviainista. Joo. Milloin se on otollisin aika tämmöisiä talkoita tehdä? Kyllä se on juuri ennen kutua siinä, ennen lokakuuta. Et yleensä lokakuun alkuvaiheessa rupeaa ensimmäisiä kutukaloja näkymään. Silloin ne soraikat on ihan puhtaana sitä kututapahtumaa varten. Ja sit jos aikaisin keväällä menee tallustelemaan tänne soraikoon, niin täällä on ne vastakuoriutuneet poikaset sitten, että ne voi litistyä. Että aikaisintaan meillä on ollut heinäkuun lopussa talkoot. Et silloin on tietysti kiva, kun voi sortsessa vetää ja hiki valuu oikein urakalla. Ja mutta tälleen, mitä lähempänä kutuu, niin sen parempi. Meillä on aina
tavoitteena joka talkossa putsata kaikki tehdyt soraikot ennen kutua, että ne on sitten priima kunnossa ennen varsinaista sitä kutuäksöniä. Mitä sinne putsataan? Harjalla? Harjalla tai möyhitään jaloilla tälle, että siitä lähtee se kiintoaines liikenteeseen tai joo. Talikolla käydään möyhimässä ja se on ihan siitä paikasta kiinni, että tässä on tosi hienoa tää sora, että tää lähtee ihan tälleen. Se lähtee toi hieno aines pois ja toi missä on vähän järeempää, niin sit siellä pitää jo vähän käännellä talikolla tai lapiolla. Nyt on kuule kova juttu pienen ihmisen elämässä. Meikäläinen on saanut tuolta oman kutusoraikon. Oman lemmenpesän. Tää mennä katsoa miltä se näyttää. Ei näe toista. Tääkö on nyt se mun nimeä kantava tuleva lemmenpesä? Joo, kyllä. Siinä on vapun vedenottokivi ja tähän tulee pertsi kutusoraikko. Tässä on viime syksynä tuossa niskalla oli hyvin kaloja kudulla. Siinä on pieni soralaikka, niin jatketaan sitä kutusoraikkoa tänne alemmas. Me saadaan näillä isoilla kivillä tätä virtaa monipuolistettua ja täällä on aika hyvin tällaista melkein polven syvyistä vettä, mihin saadaan tehtyä isommalle kalalle kunnon soraikot. Ja sitten jatketaan tuohon ylemmäs, pikkasen kynnystetään ja tuodaan lisää sitä soraa, että tähän vaan kottikärryillä käskytät porukkaa tuomaan soraa ja kivikko voi jatkaa tonne vielä erosiosuojaksi. Saadaan poikaselle tosi hyviä piilopaikkoja. Eli tämmöistä petiä niin kuin tälle laidalle ja... Kyllä. Tähän kottikärryillä kerää tänne jonnekin semmoisen kasan soraa. Tänne näin. Ja sitten tänne lisää sitä kiveä, niin kuin, että se tavallaan se jatkuu se tämmönen kynnys tonne vähän pidemmälle, ettei se ole semmonen kiviseinä. Niin mieluummin silleen, että on monipuolinen virta ja kivet ei ole ihan hirveästi niin kuin rykelmässä, vaan että se menee kivasti tuota vettä välistä. Joo. Mutta siihen kasa. Joo. Siellä on moksapaloja ja pullaa. Meidän talkossa ei kato tarvii tyhjällä mahalla olla. Talkoissa parasta tai ainakin toiseksi parasta on ehdottomasti hyvät eväät. Lisää kanaa naamaa. Ei kun on kaulussa aikana täällä ollut. Ja sit kaksi kirjolohta sai. Ainakin kaksi pääsi. Siinä sen jo meikäläisen nimeä kantava taimenen kutusoraikko, eli kalojen makuuhuone. Loka-marraskuussa siinä kuulkaa sitten kova säpinä, että kannattaa tulla katsomaan.